Oh yeah. Pannaan ihan kohta skaba käyntiin, olemme keksineet kysymyksen. Missäs mä en piti lähteä liikenteeseen? Joo, hei, Tommi lupas pistää pienet räpäytyt. Oliko se siinä? City's a hot, burning a scorching. Is it your microphone that did you bring a torch in? The people keep marching to the beat of a drum. And then the voice at the back of your head is breathing a groan. I don't drop a rhyme, I bleed in my lung. If there's a seed in my tongue, I can't stop it from setting the topic of letting you know exactly what I stand for. The mind is in position and the body is a band for my music of rebellion. Full freedom of choice to voice my opinion. Another man, I'm a civilian. But sometimes the paper needs a heavy stroke or just a light touch. A room full of heavy smoke, my very scope to see myself through another man's eyes and fall down. To hit the bottom and rise, but harder men size up their option before they next move. Got roots in more than one place, you best move. Don't tie your boots with more than one lace. Just keep it simple, your tired face fighting to its very last wrinkle. Long as mind moves muscle, and not the opposite. These soldiers keep on singing, never talking shit. Woohoo! Tommy Lindgren, Don Johnson Big Man, alias Father Metro. Eli siitä ottakaa viboja ja pannaan sitten tosta kilpailua käyntiin. Ja mä vähän odotin, että Teppo sulta sitä beatbox tukee tuolta, mutta no niin, mutta mä en uskaltanut lähteä messiin. Mä en silleen, että sulla oli biitti kateissa. Joo, biitti pahasti kateissa. Mä en oikein pysynyt messissä. Mulla vähän vaihteli se. Niin, no mä vähän ei ollut ihan helpoimpi. Sun olisi se oli progressiivista hip-hopia. Niin, me olisi pitänyt olla aika hyvä synkäs silleen. Joo, sanoisin, että olisi ollut aika niinku vaatinut sellaista niinku diipimpää katsekontaktia. Onhan tämmöistäkin tuota. Teillä itse asiassa oli aika loistava yhteys kyllä tämän. Ilmeisesti taisi olla myöskin Teppo-niminen henkilö, joka oli teidän scratchailijana tuolla Tavastien keikalla. Se oli kyllä aika Mäkysen Teppo, jonka kanssa ollaan vähän puuhasteltu muutenkin pientä sellaista sivuprogista. Ja Teppo on ihan siis järisyttävän hyvä jats-rumpali. Yes. kiitos näistä sanoista. Mä en kyllä nyt puhu susta, mutta sä voit silleen sulkea sen mielestäsi. Niin. Ja myöskin sitten aika kova jätkä noiden levareiden kanssa raapimaan. Ja se oli tosi hauskaa, kun se pääsi mukaan meidän Tavastian keikalle, että siellä oli vähän jotain erityistä. Että meillä ei ollut koskaan ollut itse asiassa niin kuin live-keikalla scratchausta mukana myöskin tuossa jutussa. Ja se oli meillä toisaalta sitten taas, kun niinku Tepon kanssa tunnetaan toisemme ja me tullaan aika hyvin juttuun, niin meillä myöskin se niinku kommunikaatio silloin niinku lavalla toimii aika hyvin. Ja sen kyllä huomaan. Joo, eli tosiaan pannaan sitten skabaa pystyyn ja kysymme semmoista, että mikä olisi sopivin nimi mielestänne Don Johnson Big Bandin tulevalle levylle. Ja toisaalta, mikä olisi sopivin luonteenpiirre kuvaamaan Don Johnsonia. Eli kaksiosainen kysymys ja vastatkaa kumpaakin. Pistäkää V-kirjain eteen, nämä lasketaan vastauksiksi mukaan. Eli aloittakaa V-kirjaimella ja pankaa välilyönti päälle. Ja sitten vastauksenne, käyttäkää mielikuvitusta, chattailijat. Kolme parasta palkitaan Don Johnson Big Bandin Support the Microphones-levyillä nimikirjoituksin. Ja kysymys kuuluu siis Don Johnson Big Bandin uuden levyn nimi teidän mielestänne. No, räpit äskenhän lähti sitten sinne Jyväskylään. Niin, räpit lähti Jyväskylään Riinalle. Ja toivon mukaan siellä on nyt parempi mieli. Aivan varmasti. Täällä ainakin tuli huomattavasti parempi mieli. Niin tosiaan, eli Don Johnsonille tarjotkaa uuden levyn nimeä ja sen lisäksi parasta luonteen piirrettä, joka sopivimmin kuvaa Don Johnsonia. Meillä on silleen muutamia ehdokkaita ollut itse asiassa tämän niin kuin levyn nimeä varten jo oikeastaan, kun ollaan noita biisejä tehty, niin ollaan pikkasen silleen niin kuin semmosia työnimiä palloteltu, että täytyy niin kuin katsoa sitten, että miten noissa vastauksissa, jos ne menee niin kuin silleen lähelle niitä meidän olemassa olevia vaihtoehtoja, tai sitten mahdollisimman kauas, niin voi olla, että niillä saa hyvät pisteet. Erään ehdotuksen kuullen arvaisin, että ei välttämättä osu hirveän lähelle. Niin. Mutta käyttäkää mielikuvitusta kaikin mahdollisin tavoin. Ja tosiaan parhaassa tapauksessa ykköspalkinto saattaa kyllä olla oikeasti se, että jos tulee oikein hyvä nimiehdotus ja annatte luvan käyttää sitä, niin voi olla, että päätyy oikeasti levyn nimeksi. Mutta vastausaika on 4:30, eli tasan puoli tuntia tästä eteenpäin ja siihen asti otetaan vastauksia vastaan. Ja kun tulee sen jälkeen, niin eivät sitten ehdi enää kisaan mukaan. Eli siinä oli kaksi kysymystä, joihin molempiin pitää vastata. Kyllä. Meidän seuraavan levyn
nimiehdotus. Ja Don Johnsonin Johnsonin paras luonteen piirre. Parhaiten Don Johnsonia kuvaileva luonteen piirre. Aivan näin. Näin. Vastatkaa kumpaankin, jos vastaatte vaan toiseen, niin nauramme teille ja emme huomioi. Mutta jos vastaatte vaan toiseen tosi hyvin. Niin, eli tähän niin levyn nimeen, niin saattaa kuitenkin olla, että... Aivan. Me otetaan teidän puhelinnumero ylös. Kyllä. Ja soitamme sitten voitteille, kyllä, kun on hyvä. Luuleeko Tommi olevansa panssariauto? Toi olisi aika hyvä muuten Suomi Hip Hop nimi jollekin. MC Panssariauto. MC Panssariauto. Ei ollenkaan huono. Sulhan ei varsinaista MC-nimeä suomen kielellä taida ollakaan. Sulla vaan toi Father Metro. Niin no mä oon kyllä sitä Isä Metroa käyttänyt. Ai niin, Isä Metroa, on itse asiassa, kyllä. Nyt mä voin paljastaa tässä, että siinä on itse asiassa taustalla tällainen hauska, ihan vaan niinku semmonen jonain iltana itekseen rupesi hihittelemään sitä, kun ortodoksisessa kirkossahan on tällainen hahmo kuin Isä Mitro, joka vaikuttaa täällä meidän Suomen maalla, niin sitten jotenkin jossain vaiheessa rupesi niinku huvittaa ajatus siitä, että ortodoksisessa kirkossa vaikuttaisi myöskin mies nimeltä Isä Metro. Mutta se päätyi sitten vaikuttamaan Don Johnson Big Bandissa. Ja sitten tämä englanninkielinen käännös siitä nyt vasta tapahtui sitten oikeastaan sen jälkeen. Että tämä on ihan niinku suomenkielisenä hassuttelunimenä lähtenyt liikkeelle kuitenkin. Minkä takia laitoitte levynne kansiin kreditteihin sekä suomenkieliset että englanninkieliset nimenne ja englanninkieliset taiteilijanimet ikään kuin vain eräissä raidoissa esiintyvinä? Joku heräs just ja my honey Tommy! Jessus sentään. Mitä arvokasta työtä Amnestissa? Toi oli kyllä, nyt meni kyllä ihan sekaisin. Vielä näkyy puolet tosta pusuja, nyt meni. Hitto. Mä en nähnyt ollenkaan, mistä oli kysymys. Siellä tuli vaan pusuja, ei se sua koskettanut millään tavalla oikeastaan. No eipä tietenkään. Minkä takia me laitettiin sekä suomenkieliset että englanninkieliset nimet? Anteeksi, jos paljastin nyt salaisuuden joillekin. Siis nehän on ihan eri tyyppejä, nämä Punk Anderson ja Camel Freedom ja Alfonso Johnson ja Father Metro. Et nehän vierailee vaan niinku muutamassa biisissä. Aivan. Ei, se on ehkä se levyn kannetkin kokonaisuutena, niin toivon mukaan kertoo ihmisille jotain siitä, että me ei ihan täysin otsakurtussa haluta tätä musiikkia tehdä, vaan että siinä on myöskin semmoinen... Sukuelin otsassa. Ei missään nimessä, vaan ihan siellä, minne se kuuluu. Ja pilke silmäkulmassa, niin kuin sillä virtahevalla. Mutta siis virtahepo pitää vielä tuoda esiin, koska siinä on myöskin semmoinen hauska elementti, mikä... Aika monissa esimerkiksi maalauksissa ja muissa huomaa sen, että siis kun kuvattujen hahmojen silmät seuraavat katseellaan hyvin tarkkaan, niin kuin silleen, että mistä tahansa kulmasta sitä virtahepoa katsoo, niin voi hyvin niin kuin vahvasti saada sen vaikutelman, että toi tuijottaa mua. Mä en ole huomannut, vaikka mä en ollut aika paljonkin tekemisissä näiden julisteiden kanssa. Kyllä sun kannattaa kokeilla sitä. Että se on, pitää ottaa kunnon tuijotus tuota. Näkökulma. Eli tosiaan varmaan ainakin Helsingin kaduilla voi näitä bongailla näitä julisteita ja missäs muualla, onko niitä Kuopiossa ollut Turussa? Kyllä niitä pitäisi Kuopiossa ja Turussa olla myöskin ja Tampereellakin varmaan leviteltynä jo, että niitä voi käydä sitten varastelemassa oman kaupunkinsa aivan seiniltä ihan aivan vapaasti. Varastelkaa mieluummin vasta sitten, kun nämä keikat on mennyt, koska se on aika rankkaa touhua. Mutta jos nyt ihan pakkoon ottaa, niin voi kyllä repästä. No älkää Helsingistä ainakaan. Teillä taitaa itselläkin olla aika mukavasti kokemusta tästä ihan omatoimisesta julistetoiminnasta kyllä, ja omien keikkojen markkinoinnista. Tietysti vaan laillisille paikoille ollaan laitettu. Nimenomaan. Sehän olisi kamalaa, jos näitä harmaita sähköpömpeleitä, mitä pitkin kaupunkia on, niin koristeltaisiin jollain alakulttuurien ja varsinkin jos jotain, viesteillä toisilleen. Jotain epämääräisiä tarroja liimaataisiin ties minne. Aivan. Liikennevaloihin jo. Mutta tehän ette sellaisia harrastele. Ei. Onko meidän tullut niinku yhtään vastausta? Ei ole vielä, mutta ehkä, saattaa olla. Tämä ehkä niinku on sellainen niinku lisäinnoke myöskin. Ai niin, mutta hei, mikä on viive? No viive on varmaan sen verran, että niitä tulee vasta kohta, veikkaisin. Tai sitten tämä kertoo siitä, että kukaan ei halua voittaa palkinnoksi mitään meidän vanhaa levyä. Mitä sillä tekee? Nyt kannattaa kannustua siitä, että jos
Jos lähetät viesti, niin todennäköisesti voitat, koska jos saadaan kolme vastausta, niin se on, se on mukavasti. Eli 4.30 asti kuitenkin tota vastausaikaa, pistäkää V eteen vastaukseen ja kysymme ehdotustanne Don Johnson Big Bandin uuden levyn nimeksi ja mielestänne parhaiten Don Johnsonia kuvaavaa luoteen piirrettä. Tapani kansa räppää paremmin kuin sä, Tommi. Tapani ganja ainakin räppää paremmin kuin mä. Tai no en tiedä. Mutta Tapani kansa on jo ihan Tapani... tuntuu edustavan aitoa hiphoppia. Tapani kansa rules. Tapani kansa edusti aitoa hiphoppia ainakin niiden kahden lapsensa kanssa silloin siinä joulukonsertissa, jota katsellessa kyllä ei tiennyt itkeäkö vai nauraa. Mutta suuren taiteen edessä aika usein on samanlainen fiilis. Ketä te olette? Me ollaan DIBB.net. Don Johnson, Big Bandin uusi hippijäsen. Ideologisesti, ei soita mitään. Joo. Taustatuki. Joo. Manager. Niin, tämän bändin nimen. Mikäs mielestä tämä Tommy Boy? No sehän tietää meistä. Niin tietää. Aika paljonkin. Tiger Woman. Mä oon just se, joka oli uskomaton provinssissa ja koneistossa. Yhdymme tähän mielipiteeseen. En nähnyt kyllä koneistossa, mutta provinssissa. Provinssissa kyllä. Oli aivan uskomaton. Provinssissa oli, jäi varmaan hyvä vire provinssin keikasta. Haloo. Oliko se sun oma? Ei, mä löysin täältä pyykkipojan. Provinssi oli ehkä vielä hitusen ilosaarirokkiakin hienompi kokemus silleen, että jotenkin lähinnä siitä ei oikeastaan johtunut siitä niin kuin tunnelmasta, mikä teltassa sinänsä oli, koska tunnelma teltassa oli kummallakin keikalla aivan mieletön, mutta mutta se ero ehkä sitten tuli siitä, että mulla ainakin itselleni ei semmoinen fiilis, että me soitettiin vähän skarpimmin siellä provinssin keikalla. Että plus meillä oli tietenkin myöskin niin kuin kaikilla heavy-paidat päällä provinssin keikalla, että siellä oli niin kuin Creator. Ja teltta oli täynnä, vaikka Ismo Olanko soitti päälavalla. Niin, aivan. Ismo kuuluu läpi. Mutta provinssi oli kyllä se oli vielä siis, se oli ihan käsittämättömän kuuma se teltta keskellä päivää auringossa, ja vaikka se oli semmoinen tumansininen teltta, niin se tuli kyllä aika sauna, ja mä muistan, että mä olin sen keikan jälkeen itse asiassa suunnilleen semmoinen niin kuin 3 varttia aivan niin kuin totaalisen nestehukkapyörtymisen partaalla. Sitten mä vielä varmaan tein niin kuin sen pahimman virheen, että mä rupesin juomaan ihan helsmetisti. Niin, tosi paljon. Saman tien siis, niin kuin, ja sit varmaan The Ultimate Johnson. Luoteenpiirin mukaan tempaava. Otetaan näitä vähän ehkä ylös. Ne vai ehkä tuleeko ihan jokaisikin, mä veikkaan, että niitä alkaa nyt tulemaan. Eli muistutetaan tosiaan vielä tästä kilpailusta. Eli siis The Ultimate Johnson ei ole ihan huono. Ei ole huono ollenkaan mun mielestä. Joo, ei. Eikä tuo luoteenpiiräkään nyt tähän ole, tai mukaan sitten päiviä groove-eläimiä. Sitten sieltä tuli heti joku, mikä The Ultimate Challenge. Onko tämä niin kuin nyt Ultimate Challenge? Tai sitten siihen on vielä lisänä niin kuin tämä Osta, jos challenge. Uskallat. Osta, jos uskallat. Tuommoinen Osta, jos uskallat tarra voisi olla. Meillä oli muutamia tämmöisiä tarra-ideoita itse asiassa tässä. Niin kuin. Räppää, mitä räppää? Et osaa edes kuurankukkaa laulaa. Irtoisiko kuurankukkaa? Ei, helvetissä. Niin joo, eli muistutetaan tosiaan kilpailuaikaa 20 minuuttia siis lähettää viestejä, niitä tulee sitten varmasti vielä, mutta pistäkää V-kirjan eteen vastauksia ja kysymme ehdotustani Don Johnson Big Bandin uudeksi bändin, uuden levyn nimeksi. Lappuliisa hyppii, oliko tämä niinku yksi ehdotus? No ainakin siinä oli V edessä, sitä mä vähän ihmettelinkin. Eli ehdotuksenne uuden levyn nimeksi ja sitten sopivin Don Johnsonia kuvaava luonteen piirre. Pistäkää, siinä oli Ben Johnson. Siinä ei ollut V-kirjan edessä, niin mä en ehtinyt oikein näkemään, mutta siis mikä ihme Don Johnson? Mene tonne kattoo tonne, tuolla on toi nettisivu, sieltä löytyy ehkä parhaiten tietoa, että mikä ihmeen Don Johnson Big Band. Niin, tai riippuen missä asut, niin mene keikalle. Aika loistava, mutta asiaan. Levyn nimi Yli Hilseen. Ja mitä olisi D. Johnson BB ilman Jukkaa rummuissa? D. Johnson... Mitä olisi Don Johnson Big Band ilman Jukkaa rummuissa? Ettei tässä nyt juusoa. Mä luulen, että juusoa varmaan tarkoitetaan. Siis juuso on ollut
perkussioissa meillä mukana. Mä luulen, että Sivari 73 varmaan tarkoittaa Juusoa. Mutta tota, ja on kyllä samaa mieltä, että aina kun Juuso on perkoissa mukana, niin aina kun pääsee läsnäolollaan siunaamaan meidän keikkoja, niin meininki on kyllä entistä mainiompaa. Rap chat and fat nap. Powerful. DJBB and Rengon pulit. Tyhjänpäiväistä spedeilyä olla Rengon pulit. What kind of fool am I? Adjektiivi on karvaton. Hop alternative funkkia. Äijien levy pelasti juhannus 00. Kiitos. Loistavaa. Kiitos sinulle. En mä nyt tiedä, ollaanko me intellectual poetry, ollaanko me välttämättä niin kovin älyllisiä ollenkaan, mutta se iso, toi on ihan kova. Virtahepo meininkiä. Toi hop alternative funk ei muuten ollut varmaan ollenkaan huono. Ihan hyvä määritelmä. Niin kuin kategoriointi. Siis ei ollenkaan. Verrattuna siihen normaaliin progressiiviseen hip-hopiin. Joo. Kyllähän noita mikä kaikkia. Mikä ei välttämättä hirveästi lämmitä teidän mieltä. Kaikki sit jos ei muuta keksi, niin sit otsakurtussa. Big brand. Jos ei muuta keksi, niin sit voi aina lisätä etuliitteen nuu ja ottaa jonkun niin jo vähän olemassa olevan musiikinlajin. Luoteenpiirre voisi olla liiankin kiltti. Ja Don Kilttehän Johnson te on, kyllä olette. Don Johnson on ennen kaikkea nokkela. Kyllä mä nyt rupean näitä vähän kirjoittelemaan tässä. Ota ihmeessä semmosia, mitkä jää mieleen, niin helpompi valita sitten. Eli reilu vartti aikoo ehdottaa Don Johnson Big Bandille uutta levyn nimeä. Parhaimmassa tapauksessa se päätyy levyn nimeksi. Ja sen lisäksi kysymme luonteenpiirret, joka parhaiten kuvaa Don Johnsonia. Don Johnson ja Heavy Trap Riimit. No, siinä oli itse asiassa semmoista tiettyä, niin kuin, mikä tiettyä hakemista niin kuin, joo, oikeaan se, suuntaan. Se meni tietyllä tavalla, toi, niin kuin, tuolla on tämmöinen yksi sana, joka niin kuin, on aika kuitenkin kova juttu meille. Aivan. The word of mine. Sana valmis. Go, go, galaxy. Toi letkeä kuvaa ilmeisesti aika hyvin tai yleismeisinkiä. Human naked truth. Tuosta toisen. Toi on kyllä aika veikeä. Human siinä on, naked truth. Siinä ei tunnu olevan oikein mitään järkeä. Mitään järkeä se. Ja kuva. Sharp eye. Se on kyllä, jos Don Johnsonin luonteenpiirteitä lähdetään hakemaan, niin jammaava letkeys. Tää on varmaan nyt niin kuin enemmänkin meidän bändiä, eikä itse Donia. Levy Miami Vice Superstar. Se on ehkä vähän liian ilmiselvää. Don's Dilemma. Cause Don Johnson is a dilemma. Tämä olisi just kuningas. Joo. Skandal. Vapaamielinen. Skandal on aika ytimekäs, aika kaupallinen, myyvä. Vapaamielinen. Tästä pitää tuli mieleen myöskin tästä, nyt kun Donista on ollut puhetta, niin mä sain yhdeltä kaveriltani tuossa taannoin tekstiviestin, että hän oli nähnyt akateemisessa kirjakaupassa Donin Cigar Aficionado-lehden kannessa, jossa hän oli muun muassa jutussa ilmeisesti esitellyt autojaan ja sitten muun muassa ottanut kantaa syyskuun 11. päivän tapahtumiin ja puhunut suhteestaan sikareihin ja en tiedä, onko tämä vapaamielisyys sitten välttämättä. Pitäisi lukea varmaan tämä artikkeli. Mutta Groovinizer. Miami Peace Rumble. Tempoilevaa. Miami Peace Rumble kuulostaa joltain tuommoiselta vapaapainiturnaukselta. Luonnekuvaus oli hyvää sänkykamaa ja levy nimeksi Don Johnson. Hei, missä? Meni jo, tuli niin nopeasti. Don Johnson, mikä oli Don Johnson in bed. Don Johnson in bed, mutta se oli vielä toi kahdella S-llä, että siinä oli kirjoitusvirhe, se on pieni miinus. Pieni miinus. Don pieni Johnson miinus. In bed. Ja mikä se oli? Hyvää sänkykamaa. Barry White meininki. Hyvää sänkykamaa kyllä. Se on kyllä aika kovat pisteet kova, tässä vaiheessa. Kova homma, joo. Unohtakaa nyt noin sivarijutut jo. Ei niitä jaksa oikein enää ottaa. No niin, kärkeviä aina nämä kommentit on, niihin tulee sitten. Että
Että menkää kukaan, keskustelemaan kukaan halvemmille keskustelupalstoille. Niin. Tästä ikuisesta aiheesta. Billy Ray's Born. Tai Karma Joopel Goes Gay. Karma Joopel Poop Position 69. No tossa on kyllä niinku, tossa on kyllä tullut aika rankkoja läpi, sensuurin läpi, mutta tota, mut toi Karma Joopel Goes Gay. Karma Joopeli. Onko se Joopeli? Joo, niin onkin. Karma Joopel Goes Gay. Se on aika mielenkiintoinen. Näyttääkö muuten siltä, että teidän seuraavasta levystä tulee noin tyylillisesti yhtä gay ja yhtä linjaa. Siitä tulee kyllä ehdottomasti yhtä gay kuin edellisestäkin. Siis. Niin, mutta ihan asiallisesti niin yhtä linjaton tyylien sekasoppa on luvassa, vaiko? Siis linjaton. Niin. Donihan on aika hastla. This is who we are on levyn nimi ehdotus. Ja hastla. Vastaa nyt välillä. En mä pysty, kun nää on niin kiinnostavia nää levyn nimiehdotukset. No mut mehitään käydä vielä paussilla, kun lähdetään valitsemaan sitten, tai valitset lopulliset kolme voittajaa. Kyllä se tulee olemaan varmaan aika sekasotku tyylejä ja toivon mukaan semmoinen oikeanlainen linjattomuus, jossa kuitenkin sitten ei jotenkin langat karkaa käsistä, niin onnistuisi, että tosi fat cap. Ladies man. Tämä tulee ihan selkeästi henkkoa. Pistäkää mukaan myös niitä luonteenpiirteitä, mitä sopivammaksi kuvaatte Don Johnsonille. Se kuuluu myös osana kysymykseen ja paremmat mahdollisuudet. Olisikohan tuossa nyt sama ihminen sitten ollut silleen, että laittanut ensin ton niinku Fat Cap-levyn nimeksi ja sanonut, että Don Johnson on ladies man. Jos no joo. Näin, niin se on aika hyvä yhdistelmä. Se on kyllä aika hyvä. Ei mutta voida ihan tietää, että en kyllä usko, istumaan. Että noin on. Tai ihmettelisin, miksi näin. Ei 4.30 asti aikaa vastata. Ehdottakaa levyn nimeä, uuden levyn nimeä Don Johnson Big Bandille ja sopivinta luonteenpiirre. Revolutionary Sleepwalker. Onko tämä nyt sen pohjalta? Niin, snadisti jo. Onko tämä nyt sen pohjalta, että mä oon täällä paasaamassa vallankumouksesta keskellä yötä, kun pitäisi olla nukkumassa? Hyvin mahdollista. Make hop, not rock. Johnson's Vibrations. Tää oli se menevä biisi. Oho, Heavy Lectual. Ouch. Toi on kyllä aika paha. Ettei vaan nyt tuu jostain sisäpiireistä, kun on noin niin hyvin. Niin mä en oikein osaa sanoa kyllä. Raivokas. Don Johnson Big Ben on nimenomaan raivokas. Irvistä ruutu. Näytät ihan tuolta, tiedätkö sen näyttelijän, sen, joka näytteli Levottomissa ja joka näytteli Isänmaan toivoissa. Mikä se oli? Joka oli, ootko kattonut Isänmaan toivoja? Oliko toi nyt, olihan toi nyt aika noloa. Hei, Petteri Summanen. No, tiedätkö näyttelijän? Tiedän näyttelijän, en tiedä. Ihan samannäköinen irvistäessäsi. Hyvä muuten homma. Levyn nimi, heitä legenda. Don't think no more, oli tuolla kanssa. Hip hop for hippos. Ja Don Johnson on rento. Voitko antaa mulle koskaan anteeksi, en ole ikinä tarkoittanut paha sua kohtaan ikuisesti sinun. Kumpa mullekin tulisi tällaisia? Green Rangers and Pink Virta. Hip hop for hippos. Mitä muuten suhtaudut ajatukseen, että teillä olisi suomenkielinen sana tai suomenkielinen sana mukana levyn nimessä tai kokonaisuomenkielinen levyn nimi? Olisiko se olla mahdollinen ajatus? Ihan niin kuin oikeasti. Ei meillä ole mitään sellaista niin kuin ehdotonta kielteistä kantaa suomen kielen käyttöön ylipäänsäkään. Et me ollaan vaan jotenkin koettu se, ja minä ehkä nyt niin kuin enimmäkseen biisin sanotuksia tehdessä, niin kaikkein luontevimmaksi sen englannin kielen käyttö. In lack of a better description. Support loistava. Kiitos. On loistava. Voi sen kuvitella olevan ihan hyvin mahdollistakin. Teitähän ei ainakaan mitkään levyyhtiöt painosta siitä. Voisi tässä samalla, kun näitä ehdotuksia tulee, niin käydä läpikin. Että tehän olette tehneet ilmeisen selkeän valinnan, että teitä ei juuri kiinnosta. Vaikka varmaan, ei kyllä varmaan meitä, siis kyllä meitä, ei me haluta sitä viestiä välittää, että meitä ei levyyhtiöt kiinnosta. Levyyhtiöt on kuitenkin aika tärkeitä siinä, että saadaan. Heavy Rap Dreams tuli tuolla. Big Bad Heavy Rap Dreams. Big Bad ei, Heavy Bad. Ei paha.
Niin se oli Big Bad Heavy. Big Bad Heavy Rap. Heavy Rap Dreams. Big Bad. Joo. Joo, jatka vaan eli, tuosta niin, aiheesta. Siis eli levyyhtiöt on kuitenkin aika olennaisessa asemassa siinä, että jos me yritetään saada meidän levyä. Tää tässä on Tommi Lindgren ja toi ei ole Lindgren ollenkaan, vaan se on ihan eri jätkä. Tuossa on taas toi sama. Joo, toi Johnson niin se oli Johnson in. Se oli joo, Johnson siinä on nyt korjattu, kato se kirjoitusvirhe, voi ottaa se pieni miinus okay, pois. Joo, just. Otetaan miinukset pelkin. Luonnekuvaus, hyvää sänky. Kamaa, tosi... Herra Johnson soitti ja sanoi, että olette puolessa tekijänoikeus nimenkäytön suhteen. Jaahas. Ei ole tämmöistä vielä tullut vastaan. Ei ole vielä. No jo on. Joko se meidän Juuso Kerkit on Tommin bändi. Kyllä se poika kerkii. Sitten... Don's Mafia G. Juuso ehtii joka paikkaan. Joo, Juuso näitpä on chattaili ihan ahkerasti aikaisemminkin meillä. Niin siis se nyt koko ajan joutuu keskeyttämään nopeasti. Niin. Siis se... Levyjen jakelu mahdollisimman laajalti on kuitenkin jokaiselle artistille varmaan ihan niin kuin hyvä homma, että siis levy pääsee mahdollisimman monen ihmisen kuultavaksi ja siinä levyyhtiöt on ihan tärkeässä asemassa, mutta me nyt ollaan päätetty, että me ei tässä vaiheessa mitään diilejä ruveta kirjoittamaan ennen kuin seuraavaa levyä on edes tehty, että katsotaan sitten, että miten se jakelu hoidetaan ja minkälaisia diilejä mahdollisesti tehdään, jos hyviä yhteistyösopimuksia on tarjolla. Engi alkaa tajuta. Melancholic Smile Metal. Never Heard tai Melancholic Smile Metal. Hei jo, tunnetko muuten vapaapudotusbändiä, mitä tuossa kysellään vaasalaista? Mä oon ainakin kuullut yhden EP-lisen. Smile, joo, siis sille aika vähän on kuullut, mutta mitä on kuullut myöskin kommentteja vapaapudotuksesta luotettavilta lähteiltä, niin... Ilmeisesti ihan hyvää matskua, mutta en ole hirveästi kyllä itse kuullut, että mä oon lukenut jotain haastattelua ja muuta, mutta en ole jotenkin ehtinyt saada vielä levysoittimeen kuitenkaan. Tykkäsin siitä. Kyllä meidän pelot siitä, että näitä ei tulisi näitä ehdotuksia, oli ihan turhia. Syyttä suotta turhia, joo, koska näitä on tullut kyllä aika... Mutta vielä 7 minuuttia aikaa lähettää ehdotuksia, eli Don Johnson Big Bandin uutta levyn nimeä kysellään. Ja parhaassa tapauksessa se päätyy uuden levyn nimeksi, jos niin hyvä ehdotus tulee. Mutta joka tapauksessa parhaalle yhdistelmälle siis uuden levyn nimen tarjoajalle ja sopivimman luonteen piirteen, joka Don Johnsonia parhaiten kuvaa tarjoajalle, niin lähtee Don Johnson Big Bandin Super Microphones-levy. Tommy this... Tai Tommy is a babe, tai totally wanked, tai jamming so hard, tai biggie boys. Tulkaa pohjoiseenkin keikoille. Tullaan mielellään pohjoiseen keikoille heti kun pyydetään. Oulussa ollaan oltu, sitä pohjoisemmassa ei olla oltu, mutta kyllä meillä ei ole mitään ennakkoluuloja ainuttakaan paikkakuntaa kohtaan. Me tullaan heti, jos hyvät bileet järjestyy ja pyydetään. Vastaus eskapismi ja sticky. Mikä se oli? Biggie Boys. Go is a mitro go. Siinä on joku ortodoksi päässyt ääneen. Tissit. Mulla oli tullut kaikki nämä näytä tissit viestit. Oli tullut tonne mun omaan puhelimeen. Sinun piti lukea se. Niin, joo. Mutta... Nyt ei tainnut puhelinta kuitenkaan tulla mukaan. Mutta No mutta me tullaan vielä takaisin. Se oli aika hauska viesti. 5-7. Edustajalle terveisiä vaan. Mä voin lähettää sen Eiran top 5 gimmat listan sulle myöhemmin ja katsotaan, että mihin siitä sun korollasta oikeasti on. Sir Hardcore Johnson. Sir Hardcore Johnson. Mä ehkä en tiedä, että onko tuo Johnson välttämättä siinä enää tarpeellinen. Sir Hardcore on kyllä ihan kova. The Punani! Menee härskin puolelle. Niin kuin kyllä Sir Hardcorekin, mutta ei se mitään, ei meillä mitään sitä vastaan ole, ehkäpä päinvastoin. Verbal Armory. Vastaus 2. Jamming, slow, funk, hop. Joo, noin kyllä kuvaa ehdottomasti sekä meidän bändiä että Don Johnson. Varsinkin slow. Don Johnsonia ihan... Miehenä.
Verbal Don't man feed machine. Downside up. Groovin melodies. Don Johnson on fantastisen virkistävä. Se on hyvälle tuulelle. Ale. Aleja! Aleja takasi. Ah, joo. Groovin melodies. Viimeiset 5 minuuttia aikaa osallistua 4 kilpailuun. Anteeksi, 4 minuuttia aikaa lähettää viesti. Eli kysymme Don Johnson Big Bandin uuden levyn Groovin nimeä. Melodies-levyn nimen vastauksen, vaikka niinku Groovin Melodies ei ole välttämättä kyllä ihan parhaasta päästä, mitä on saatu, niin lähettäjä on kuitenkin niinku selkeästi sellaisen hyvän taktiikan ottanut ja kehunut ja lähettää haleja myös samalla, joka niinku, se on aika semmoinen vähän vyön alle kohdistuva veto, mutta tota. Joo, tosiaan toi, joka tosta kyselee tosta masennusjutusta, niin kunhan tota tää viesti mulle löytää matkansa, niin mä voin ottaa yhteyttä ja puhua tästä enemmän. JBB, seuraava levy, Sir Willy. Sir Willy. Asenne seksiä, hyvä autonomisa. Muistatko Sir Willyn? En, mistä? Sir Willyhän oli tää, joka kauppasi jotain filippiiniläisnaisia. Joo, muistan nyt kyllä. Ladies man to the maximum. Ja tää minor aggression pilke silmäkulmassa. Minor aggression. DJ on Earth, Wind and Johnson. Aika mahtipontista, mutta toisaalta kyllä niin kuin sen jälkeen, kun ollaan Tavasti ja Nämyreistä paukattu Jan Hammeria ilmoille joulun kunniaksi, niin mikään ei tunnu enää kovin mahtipontiselta. Tuossa on kanssa aika englanninkielistä sanaleikittelyä seuraavassa. Somehting irrelevantly, why absently chilled looking despairing gloved melodies. Juuri näin. New jazz. My style is called jazz. I call it jazz because Anna palaa vaan. Toi lähti silleen, joka siitä jotain tajuu. En ole sen jälkeen pukeutunut sukkahousuihin, kun näin 4 grillimakkaraa samassa paketissa. Don Dos Dallas. Shamalama Ding Don. Kaksi aika hyvää ehdotusta. Juustokuningas on lähti. Aha, haleja. Ei jaha, sitä kato heti käytetään. Urban. Jos olisi juusto kuningatar, niin mä luulen, että noin halit vielä tehois ehkä enemmän. Urban Mut Campfire. Shamalama Ding Don ei ollut ollenkaan huono kyllä. Eating hardboard eggs with Donnie. Ei toikaan paha kyllä. Mikä, missä? Eating ihan hardboiled yhdellä. Eggs with Donnie. Kynät sauhua. Joo. Donny. Tarkoittaako se Donny Osmondia vai Don Johnsonia? Ei voi tietää. Veikataan Don Johnsonia. Johnson Cleaner. Joo. Nyt on nää unohtunut aika lopullisesti nää, niin, nää luonteenpiirteet, mutta menkö läpi, otetaan kaikki vastaukset. Minuutti aikaa. Pankaa nopeasti tulemaan, jos keksit jotain hauskaa. Eli levyn nimiehdotus ja saa ehdottaa. Greetings to Sony. We are poor. No okei. Okay. Hei, siinä oli jo mielikuvitusta oikeasti mukana. Tässä varmaan viitataan johonkin kansainväliseen levymerkkiin, jolla on jotain tekemistä meidän kanssa. Aika hyvä. Limited view of a telescopic digit. Johnson Brothers, se on, mä luulen, että me ei voitais levyn nimeksi laittaa jo olemassa olevan bandin nimeä. Limited view of a telescopic fidelity. No, toi luonteenpiirre rankka siellä. Aika rankka. Juonnat sä, Teppo, ensi viikolla? Kyllä, minä taidan juontaa. Onko se ensi viikolla jo huhtikuu? Eikä ihan vielä, en minä tiedä. Taitaa olla. Minä juonan sitten varmaan maanantaita ja perjantaina. Terkkuja vaan Annalle. Don Johnning. Don Johnning. Ja täytyy myöntää, että loppuvastauksesta tuli taas papukaijamerkkejä. En tiedä, voittaako sille mitään, mutta
Groove the house. Nyt näyttää 4.30 kello, mutta katsotaan, jos tässä nyt niinku... Joo, näitähän tulee varmaan muutaman minuutin verran, ajan vielä. Jonkun verran tulee vielä, mutta nyt ei enää nyt kannata, ei enää kannata lähettää. Tai kyllä saa. Tai niin. Rahahan siitä tulee meidän lafkallemme rahataloon. Mutta ei kannata enää lähettää näitä nimiehdotuksia, koska nyt niillä ei enää sitten kilpailuun osallistu. Levy on saanut ajatus viimeiset 2 vuotta, joten voisi hyvin laittaa uuden levyn. Mutta levy ei ihan vielä taida olla. Antidon laastaria. Antidon. Mistä se? Kaikista ai, sitä mielipiteitä kysytäänkin suorassa televisio-ohjelmassa. Se on varmaan Matti, joka kysyy. Se lienee maailman luonnollisin asia. Nykäsen Matti. Long Johnson. Älä tarvita Jukka here. Sitä kuvaa niin läheltä. Ota Jukka, tää on niinku joku Jukka niinku kammottelee nyt selkeästi. Joo, Jukka on Juusojen paikalla ja joka Jamming joka Station. Puput on kivempiä kuin tiput. Kiitos tämän tiedon jakamisesta. Tappara. Ytimekäs. Voidaanko toi ytimekäs... Ytimekäs voidaan myös ehkä tulkita sitten niinku Don niin, luonteen piirteeksi. Kyllä. Vaikka se ei kyllä varmaan sitä tarkoittaa. Ei varmaankaan. Ei kai mikään voita Radioheadin like spinning plates biisiä. Uskomatonta, että kirjoitan tällaista. No voittaako mikään? No en mä lähtis ylipäänsä sanomaan, että tota... Jaha, nyt on päättynyt. Joo. Jos suuttusin mä kyllä. Ei noita biisejä voi lähteä sillä lailla arvioimaan, että voittaako joku jotain toista. Kyllä mä luulen, että joku saattaa voittaa Like Spinning Platesin ainakin jonain hetkenä. Ootko biisin kuullut? Olen kuullut ja siis pidän kyllä kovasti. Eli tosiaan nyt sitten, jota ruutuunkin vielä tulee noita vastauksia, niin ne eivät enää kisassa ole mukana, jos jotain tulee. Pitäisikö meidän lähteä valkkaamaan voittajat, niin päästäisiin soittamaan heille sitten, ettei mene ihan törkeen niin kuin myöhäiseksi tai siis varhaiseksi. Niin nyt siellä varmaan vastaajat vielä on hereillä, niin saadaan ilmoitettua. Joo, tehdään niin. Eli me päästään puhumaan puhelimessa ihmisten kanssa. Voittajille. Mutta me lähdemme tai siis Tommi lähtee valitsemaan ja minä lähden henkiseksi tueksi taukoilemaan hetkeksi ja tulemme takaisin.
Check, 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 check. Päällä, päällä, päällä. Toi suujuttu on kyllä aika hämmentävä. Siis se, että jos nopeasti liikuttaa suutaan, niin ei tähän tuttu. Mä en tiedä, miten... Mä kattelin tuota ruutua tuolla ja sitten mä niinku mietin tätä. Sä leikit miten... webbikameran hitauden kanssa. Joo, siis se on todella kummallista. Mä en oo tottunut siihen. En minäkään, minä en koskaan tullut siihen. Mutta me saatiin voittajat selville. Niinpä eli saatiin. Seuraavat ehdotukset voittaja ja tuolta Tiia soittelee tuolta takahuoneesta parhaillaan näille voittajille. Mm, ehkä siinä me valittiin itse asiassa, mä päätin mielivaltaisesti muuttaa sääntöjen yhteydessä. Sanottiin, että 3 parasta palkitaan, niin tota, en mä millään pystynyt karsimaan, niin... Palkintoja tuleekin 15. 4. Ei. 4 palkintoa. Kyllä ehdottomaksi ykköseksi nousi tota, tämä Johnson in Bed ja ehkä sen perustelut hyvää sänkykamaa. Onneksi olkoon. Koska siis Don Johnsonia kuvaavana luonteenpiirteenä hyvää sänkykamaa on mun mielestä aika vakuuttava. Jibii. Ja tota... Ja kun sillä kuitenkin ehkä mahdollisesti viitataan myöskin meidän musiikkiin ja siitä, kuinka ja me teidän, saatamme teidän säästää rakkauden toteutumista tässä maailmassa, niin siitä ei voi olla kuin mielissään. Eli Johnsonin Bed, hyvää sänkykamaa. Toinen palkittu on Heavy Lectual ja sen Raivokas, jonka voi myöskin lukea Raivok Ass. Koska siinä on 2 S:ää lopussa. Niin tota, siitä lähtee myöskin levy tulemaan. Levy nimmarein liikkeelle. Support the Microphones -niminen levy on kyseessä. Sanoitko sä jo, että tuolla soitellaan sitten joo, näille? Sanoin, tota, just. Eli joo. Tiia soittelee henkkot voittajille ja sieltä saadaan sitten osoitteet. Jos te haluatte antaa jonkun niinku ohjeistuksen siitä, että minkälaisia terveisiä kaipaatte, niin nimet selviää varmaan sitten, niin sit voi omistaa joo. Niitä. Aivan. Henkilökohtaisesti. Kyllä. Ehkä mua eniten tää just tää Johnsonin Bedin lähettäjä kiinnostaa silleen, että toisaalta se voi hyvin olla vuoksi? Miespuolinen. Sitten totta, Tommi, älä nyt olla pokailemaan jengiä. Ei pitäis kyllä, joo ei. Vieraaksi. Levotonta touhua. Sitten tämmönen, pysytään tässä samassa alastomuussänkyteemassa. Human Naked Truth oli mun mielestä jotenkin niin älytön, niinku... 300 yhdistelmä, tai siis eihän se nyt tietenkään ole ihan täysin älytön, mutta tota, mut jotenkin se kuulostaa mun korvaan aika hullulta. Niin, Human Naked Truth, ja ottaa siinä oli myöskin tämmönen Sharp Eye -luonteenpiirre kuvaus Don Johnsonista, joka vakuutti. Pahoittelen, olen hieman ja sairastumaan päin. Viime tinkaan tullutta nerokkaan ytimekästä Tappara. Nimeä. Ei voitu myöskään palkintojen jakoseremoniassa sivuuttaa, joten Tapparalle lähtee myös, joo. Eli näille 4 sitten parhaillaan saadaan osoitteet selville ja menee postitus tuonne pääsiäisen tuolle puolen luonnollisesti, koska ei aikaisemmin enää postia saada liikenteeseen. Ja muutenkin jos pari päivää nyt joutuu sen jälkeen odottamaan, niin älkeen hermostuko, kyllä ne levyt varmasti lähetetään. Edelleen, jos tuota kysyttävää Tommilta, joko Don Johnson Big Bandiin tai Amnestiin liittyvästä kummastakin ollaan nyt höpäjäisty, niin lähetelkää kysymyksiä. Mitä sä haluaisit, Tommi? Love is yellow, I say hello, love is blue, I love you, love is black, please come back, love is red, let's go to bed. Tässä on vähän niinku hyvää sänkykamaa. Siinä on selkeästi sänkykama. Tiimoilla ollaan kanssa liikkeellä. Täällä on myös tää sukkahousuja käyttävä mies on ollut aika sänkylinjoilla niinku alusta lähtien. Joo. Niin mitä itse pitäisikö meidän kohta kommentoida tuohon, kun se on noin monta kertaa tullut. Mulla on mennyt se vähän ohi, että niinku mitä. Mä en oo ihan siitä sitä niinku punaista. Olen mies käytänyt sukkahousuja, onko normaalia? Sekä ilmeisesti oli tää pointti. Joo, kommentteja kaivettiin, mutta kyllä sitä sukkahousuja, jos sukkahousuja tykkää käyttää, niin varsinkin talvella, niin ihan hyvä lämmintä. Onhan se varmaan. Jyräsitte vastausehdotuksen ilman syytä, en ala.
M30 valittaa, että miksi? Mistäköhän vastauksesta oli kysymys? Se oli varmaan vastausehdotus tähän meidän kilpailuun. Niin, mutta... Niin, ihan totta. Mä ajattelin, että se vastasi johonkin niinku ihan... Se olisi voinut käyttää tuota 5 markkaa, eikö mikä tää 24 senttiä, minkä se käytti nyt tohon, että me jyrättiin, niin laittaakseen sen vielä uudestaan tohon, jolloin me niin, varmasti mut... ei enää toista kertaa oltaisi jyrätty. Mut se ei olisi enää auttanut koskaan. Ei niin. Mut kyllä me nähtiin ne varmaan kaikki. Kyllä, ehkä se ei nyt vaan tuota sitten napannut. Ei tuolla jossain sisimmässämme kutitellut. Suurta liekkiä. Hoho. Tää on esimerkiksi huvittavaa, että jos tosi okei, mä unohdan tän kameran kanssa pelleily, mutta... No, kyllä sä voit kokeilla, jos sulla on jotain. Ei se mielenkiintoisia olisi kovin hauskaa. Experienceja. Mahtaakohan meillä vielä tähän aikaan on myös ollut siellä ketään linnoilla, joka olisi nähnyt Don Johnson Big Bandin livenä, tai se ehkä kannattanut kysellä vähän aikaisemmin, koska normaali ihmiset nukkuu tähän aikaan. Normaali ihmiset. Älä nyt mollaa näitä, jotka tänne lähettää viestiä. Kyllä mä... Tää on vielä... Nyt ollaan pyhiin menossa, niin... Eiköhän poikkeuksellisen paljon ihmisiä varmaan ole vielä hereillä. Ja kukapa malttaisi mennä nukkumaan, olla... kun me kaksi niin. ollaan täällä. Ja kuka malttaisi olla kirjoittamatta tänne viestejä. Joku tuossa ihan alkulähetyksessä jäi käymättä läpi joku... Kyseli sun henkot suhtautumista eläinkokeisiin. Mitä ajatuksen paloa sussa sytyttää tämä aihe? No. Anna kun mietin. Siis... Se nyt ei ole mulla ihan niitä kaikkein. Siis... Sanotaanko näin, että maailmassa on paljon epäoikeudenmukaisuuksia ja paljon ongelmia. Ja jos mä mietin esimerkiksi sitä, että mihin mä haluan kaikkein voimakkaimmin omassa elämässäni energiaani keskittää ja minkä asioiden puolesta toimia, niin ehkä eläinkokeiden vastustaminen ei olisi siellä ihan ykköspäässä. Mutta en mä, siis kyllä mun mielestä kaikenlaiset... lääketieteelliset kokeet ja lääkkeitä varten tehtävät testit ja muut, niin kyllä mun mielestä niissä pitää pyrkiä kaikin keinoin siihen, että jos eläimiä jollain lailla koetarkoituksiin käytetään, niin että niiden kärsimykset minimoidaan ja mitään niin kuin turhaa kärsimystä ei aiheuteta. Sitä en niin eläimille kuin ihmisillekään toivo. Jos palataan vielä tuossa... Sori, mutta Don Johnson Big Ben. Oma hyvänen bombaklaat. Oma hyvänen bombaklaat olisi ollut ihan hyvä ehdotus myöskin levyn nimeksi. En mä sitä levy olisi halunnutkaan. Ei se, niin, totta. Säästin 8 kuukautta, että sain soitti. No voi. Hylkäsitte mun Ultimate Johnson. Oi, että 8 kuukautta säästänyt, että sai soittimen. Ei ole helppoa opiskelijalla. Onnistuskohan tuon nyt vielä saamaan, jos tämän ihmisen tiedot onnistus saamaan jotenkin ylös, niin jos se onnistuu, niin Ultimate Johnson, jos ne on vielä jäljellä, niin me voidaan kyllä vielä 5. palkinto antaa. Toi oli niin hellyttävää. Oletko näin hyvä sydäminen? Mä oon siis, ei kyllä, toi oli, koska mä oon ihan samaa mieltä, ei ole helppoa opiskelijalta. Ja Ultimate Johnson on ihan ok nimi, se on ihan hyvä nimi itse asiassa. Teppo lähtee selvittelemään asiaa, niin otetaan vielä 5. palkinto. Täällä on vielä, ja miksen minäkin, köyhä, opiskelija ja Tommy's girl. Ota sekin nyt vielä, nyt leikataan poikki. Me annettiin yhteensä kaikki valittajat, kaikki jotka rupeaa kerjään vielä ja niin kuin, ei pakko heltyy. Tommy's girl ja Ultimate Johnson.
näille lähtee. Te olette voittajia. Näille lähtee. Nyt me ollaan... Kannatti valittaa. Meillä on ollaan... tänään jalo vieras. Antelias ja hyvä sydämen me ollaan vieras. Tuplattu meidän alkuperäinen palkintojen määrä. Nyt piti olla 3 palkintoa ja nyt niitä on jo jaettu 6. Ja nyt ei jaeta vaikka mihin vetoaisi. Tässä kalpenee Oscar Gaalkin. Ja jouluaatto. Mikä se oli? Joku oli poiminut hauskasti sieltä aikaisemmin, että Don Johnson Big Band. Kirvestä suuhun ja tappara loppuun. Don Johnson Big Band keikkojen jälkeen me tykätään tehdä sitä. Niin joo. Don Johnson Big Band. Mutta mä kyllä puhuin nimenomaan... Keikkojen jälkeen teemme sitä mielellään. Tommy Lindgren, Don Johnson Big Band. Mutta mä kyllä nimenomaan siinä puhuin nyt tällaisesta ihan verbaalisesta kommunikaatiosta yleisön jäsenten kanssa. Koska mun mielestä on ainakin, jos keikalla menee ja soittaa, niin on ihan kiva jutella ihmisten kanssa sen jälkeen ja saada kuulla vähän ihmisten fiiliksiä, että jos oli kivaa, niin se on aina lämmittää sydäntä, kun joku tulee sanomaan, että oli kivaa. Ja jos oli ihan kamalaa, niin kyllä senkin saa tulla sanomaan. Mutta ilmeisesti kovin moni ei ole tullut. Vai onko tullut, että ihan hirveä keikka? Me ollaan liian oma hyväinen bombaklaat kommentoidaksemme tuota. Meidän oma hyväisyys vaan lisääntyy. Joku, mutta olitko katsomassa Radioheadia Klubenissa vai sinä? Joo, olin katsomassa. Voittajavastaukset oli mahtavia, eikä edes. Mikä ajat, olinko mä siellä? Niin, että hän jollakulla oli selkäpiitä karminut, että mitä sinä dikkailit. Siitä Klubenin keikasta. Siis joku oli Herra Jumala nähnyt mut siellä. Ei vaan varmaankin niin kuin ihan vaan niin kuin yleisesti. En minä tiedä, kenties olet nähnyt. Kyllä siis varmaan viimeistään silloin se aika pitää karmiin, jos näkee sut siellä. Luulisin, että karmiin, jos mut näkee luonnossa. toi oli hienoa, että voittajavastaukset oli mahtavia, joo. Eikä edes harmita, vaikka ei voittanut. Leikkimieltä pitäisi muillakin olla. Lähdetäänkö tonnekin levy? pusuja takaisin. Täältä myös. Ja kiitoksia lämpimistä terveisistä bändille. Pidin kyllä Radioheadin Tukholman keikasta kovasti, joskin pikkasen olisin toivonut sitä, että ne olisi soittanut yksinomaan näiden 2 uusimman levyn materiaalia, koska mä olin nähnyt tällaisen aika jostain Pariisista tämmöisen livetaltionin telkkarissa, jossa oli nimenomaan nämä 2 uusinta levyä ainoastaan, että ne muodosti jotenkin äänimaailmaltaan niin yhteneväisen. Petteri Summanen lähettää viestejä, kun mä oon liian muistutan sitä irvistellessäni. Niin siis se oli jotenkin... Mutta tämä keikka myöskin, mikä televisioitiin, niin se oli aika tämmöinen pieni klubitila selkeästi. Et se olisi kyllä toinen juttu, mikä olisi ollut hienoa, että se Klubenhan nyt on kuitenkin aika massiivinen paikka, että semmoinen lämmin klubifiilis siitä ei välttämättä välittynyt, mutta kyllä se oli tosi hienoa kuultavaa ja ihan kiinnostavaa seurata. Visuaalisesti ihan hienoa kanssa screenien oletteko te kameroiden käyttöön. Oletteko tosissanne meitäkö tässä tarkoitetaan? Emme me ole tosissamme. Tai me olemme tosissamme, mutta emme vakavissamme. Ei ikinä. Nyt mä aion juoda tosissani kahvia. Minä se minun CD jäi, minä muistan tämän, en minä sitä olisi huolinutkaan. Ai joo, no ei me kyllä sellaisille lähetetä, jotka ei edes huolisi. Niin. En minä huoli huitukoille. Ei, tää ei ole nyt yhtään tuttu läppä meidän siis jäljellä. Meidän valvojat tuolla, nää... Pohjoisen, tai nämä laulavat tytöt, nämä, unohtakaa koko juttu. Angelin tytöt. Ei, kun tämä Värttinä. Värttinä, niin. Eikö niillä ole joku tommonen emmiä huoli huitukoille? Ja Tommi, jos olisin homo, niin tykkäisin susta. Anna levy. Tykkäisitkö?